Depende, gut. Smashing mother from your anus. Tervetuloa, ovet on avoinna, johonkin kalmistoon. Crash Bandicoot 2 Cortex Strikes Back -museoon. Elikkä tervetuloa seuraamaan. Hei, nyt on Bear Down -vuorossa tänään. Meillä täällä on vaihteeksi asioita. Taso hypellään, loikitaan eteenpäin tässä meidän sarjassamme. Crash Bandicoot 2 Cortex Strikes. Oho, ei mentykään. No joo, siitä vähän petisilmät päälle ja ei muuta kuin karhun selkää. Näin pohjanmaalaisittain. Nyt ei mennä niin täysin. No. Tuo jääkaistalle tossa, niin se on varmaan yhtä laaja kuin mitä tällä hetkellä on Pohjois-Navalla jäätä. Mutta ei anneta sen meitä nyt kovinkaan paljon masentaa. Itkettää. Ensimmäinen kuolema itkettää. Tota joo. Siitä saatiin laatikoita. Checkpoint. Checkka sinne kuolin. Meinasin heittää vitsi, että checkkaa pointti, mutta se meni nyt aivan omaan nilkkaan. Tai no oikeastaan Crash Bandicootin nilkkaan. Plootia. Tykkää rikkoa tämä meidän pussirottamme. Oi herranjumala, kun sitä meinaa olla ihminen vähän väsynyt. Tää kuumuus kyllä vie hengen. Samalla myös kuollaan, mutta sen juuri Grandiosa Meat Lovers -pizzan, jossa oli päällä myös kananmunaa, tuunattu pitsu, niin vähän pistää hengästyttää. Katsotaan, jos kohta taas lähtis kommentaario. Kiitos, kun pojat, kun nostitte. Täällä on myös tämmönen salari. Hetkinen, joo, saatiin ne pimaan. Otetaan tuo tuosta noin. Ja sitten vetää 180 tai 360 ja poistetaan ravintolasta. Voi hele! Mitä? Mun piti silleen tyylikkäästi tossa mennä tonne salariin. Mutta se tyylikkyys jäi sitten sinne mereen pohjaan. Taas muuten ihan kivaa tää hyppiminen, mutta kun vähän on tommosta. Mutta joo, siellä on salari. Se on tosi vaikea etsiä sieltä ja löytää. Se voi helpostikin jää huomaamatta. No niin, nyt ollaan täällä. Tässä on nyt joku jekku. Mutta minä Miten mä näin alhaalla? Tää nostaa vähän tasoi. Me voi ottaa tästä tämmönen. Hahaa! Ei haitannu yhtään. Semmosen nitro olivat piilottaneet sinne. Ne pyrkeleet. Se on mihinkään kiire. Ai. Ei! Ja näin. Sinne meni nitrit. Hyvästi Crash. No mikä homma tää nyt on? Tää kenttähän on vanhako taivas. Mitä me nyt tänään täällä tehdään? Voi mitä? Saakohan sen täältä nyt? Eikö pitää vielä hepojen kanssa painia täällä? Virtahepoa. Tuo kyllä hevoselta näyttää. Olisikohan tää pitänyt vaan mennä loppuun? Pitääkö me ottaa nää kaikki loput laatikot täältä?
Ketä muilla? Kun minäkin muistan. Ja semmosta sieltä. Tää mua nyt kyllä häirää, mun pitää seistä sun. Joo, mun pitää seistä. Ottakaa, no en mä nyt toki. Mun pitää siis istua suorassa, että mä näen tohon kameraan. Tuolla kasti pitää käydä. No. Lisää eläimiä. Pitää varoa miinoja. Oi, helekatteko on jätetty kyllä tiukaks tuo hyppy. Huppu. Vittu! Oho! Haha! Hehe! Minä väistin. Tää on vielä kyllä kostoksi tuo viimeisen vumpan tosta. Nytkö päästään safe and sound? Oh yeah! We did it! Torvet soimaa niin sanotusti. Soimaa. Tää oli muuten pienenä mun lempi kenttämiljöö. Elikkä tota... Tää... Teme. Tää oli pleikkari ykkösellä tosi mystinen ja creepy. Tässäkin on kamera ihanan alhaalla. Tuosta pystyy kyllä ainakin jossain versiossa tätä peliä hyppäämään yli ihan klitsaamalla, mutta tota emme nyt jaksa ruveta sellaiseen pelleilyyn. Maailman hitaita. Onko nuo rotatoloina noin hitaita? Mitä ihmettä? Chikas tää. Hula hups. Checkpoint. Ja hula hups. Oi kombo! Combo breaker. Ja kuollon reitti on meille valmiina täällä. Pääsemme kuoloilemaan. Sieltä lähti semmonen. Täällä on Koala Kong. Eikö mikä tää on? Donkey Kong. Pitäis kuunnella noita ääniä tosta tukista. Mä kohta tota gorillaa tukistan. Ha ha ha. Ha ha. Ja sitten jatketaan. Antakaa anteeksi, mulla on tänään vähän taas jälleen kerran veto pois, mutta tällä kertaa ei oo niin hermo tää kirjalaa. Ai ollaan hermo kirjan läpi. Oi, teitä saa pitää huppia. Haistaa sinä Donkey Kong. Kuule. Jotain. Liukuu. Kylläpä liukuu. Jos mä olisin tohon kärventynyt, niin se olisi ollut siinä. Yes. Mortimans. Ja sinne jäi viimeinen vumpa. Totas tässä ei pidä backtrackkää. Ei kai. Nimittäin se jos jokin olisi pyllystä, jos se nyt jäisi niin pienestä kiinni. Okei. Katsotaan vähän miten nää hönkii nää veistokset täällä. Se oli gänkillä tuo rotta. Oliko se twitsit? Oliko se I was hiding? Bonukseen on matkaa monta tuntia. Näin mä tässä pelissä. Ei voi vaan mennä. Niin tää on tää. Videopelimaailma ensimmäinen trolli. On se niin taitavaa, kun se pomppii niitten laatikoiden päällä se oi. Heti meni hommat, mitä sattuu. Noita vumpia vois kyllä välillä vähän kerätä. Meillä ei kovin montaa elämää tässä ole. Tää on tämmönen perinteinen let's play, että meillä. Mä puhun meistä. Tää on meidän rundi, ei niinku mikään semmonen, tiedäkö mun, vaan tää on niinku meidän. Me yhdessä pelataan tätä täällä. Yhdessä hommataan kaikki timantit ja hypitään yli ja ympäri. Sieltähän semmonen heti tuli semmonen elämä. Tää se apina nyt duunaan tänne. Siinähän se oli. Ja noi. Ole hyvä, painu, sanonko minne.
puolet ei puuttumaan. Oi kuinka kiva. No ei se haittaa, me saimme yhden kuolon reitti timantin ja se oli ihan hyvä se. Me emme saaneet ollenkaan kristallia tuolta, että mä oon nyt. Se pitää kyllä vielä hakea ennen kuin ruvetaan yhtään hutkimaan mihinkään suuntaan. Hulbuka. Ja sieltä taas kombot paukkuu nivelsiteihille. Mitä se huutaa tuolla tuo kongi? Hetkinen, oliko tää samaa Detroita? Eikä tuonne nyt uudestaan enää pian mennä. Mehän skipataan taas se kristalli. Meinaskää hupsusti. Siellähän se on se meidän rakas. Hei. Hei hetkinen. Tuollahan toinen salari periaatteessa, jos tää on nyt se switch, joka avaa ne aiemmat sieltä. Sieltä. Muistatte, sen vasemmalla oli ne plaatikot. Emme tässä jaksossa jaksa sinne asti mennä. Pakko tämänkin jakson joskus loppua, että voimme sitten huomenna jatkaa. Jos oikein nyt jaksaa, niin saattaa olla, että kuvaamme. Ei me nyt sitten tonne mennä, jos me ei kaikkia plaatikoita saa. Enää uudestaan mihinkään bonuksiin. Ne sinä apina sinne Madagaskarin synkeään metsään. Siellä ei varmaan kovin synkeetä ole, mutta nyt me saatiin se timangi. Ihanaa. Mahtavaa. No ei siinä, hei. Meitsi oli fokkelis, kokkelis, tai moikkelis, krässi, koikkelis vaan kaikille ja nähdään huomenna taas uudestaan. Moro.